No niin, mä oon matkalla Espoon kaupungin teatteriin. Täällä mä tapaan Birgitta Olssonin, 85-vuotias näyttelijä, ohjaaja ja aikoinaan Tove Janssonin tosi hyvä ystävä. Birgitältä on tulossa muistokonsertti Tove Janssonin kunniaksi, jonka syntymästä on nyt 100 vuotta. Ja sitä hän täällä tänään valmistelee. Ja hän on niin mahtava tyyppi, että enemmän kuin tätä itse valmistelua mä haluaisin kuvata hänen räiskyvää persoonansa. Ja toivottavasti saisin sen nauhalle. Mennään katsomaan, mitä tulee. Joo, ei you hear you. Tulet menemään pitkälle. Aina ennen vanhaa teatterissa, kun pyydettiin, että jos sais, että voisiko joku tuoda mulle marjakeksin palasia tai jotain kesken tai vettä tai jotain. Sitten tuli joku nuori näyttelijä ja teki itsensä tykön ja silloin minä aina sanoin, kiitos, tulet menemään pitkälle. Ja se levisi sitten Lillaniin, että se on aina, että juu, te palveli, niin tulet menemään pitkälle. Tulet menemään pitkälle. Ja nyt on niin, että joo, ai, sinä tulet menemään pitkälle. Nyt on niin, että jos ne on epätasaan, siis noin symmetria ei ollut Tove Janssonille tärkeintä, niin sen takia nämä on meillä ollut milloin missäkin. Joo. No siihen laitetaan, mä fan. Joo, ei niistä ole mihinkään. Joo. Pääasiat haukutaan vuoroon aina jotain. Teidän vuoro on haukkua minua. Annetaan olla. Koska shit. Nyt kun mä tulin Suomeen, niin kysyin kuinka pitkään mä oon ollut näyttelijän. Tuommoista höpö. Mä rupesin laskea. 63 vuotta. Hyvä on. Sitten on tyytyväisiä nämä hemulit, jotka tekevät tilastoja. Onko siitä ollut hirveä kiire? Mitä? Onko se kiire rauhoittunut vai onko koko ajan? Ei, se on koko ajan. Se on ihan, siis tää hysteria nyt Toven ympärillä. Se on mennyt semmoisen hysterian munkin ympärille. Aamu-tvt ja omituiset tämmöiset, no en mä vitsi. Ei, mutta sehän on, en mä nyt on niin helvetin, mutta en mä ole itsestäni niin. Missä? Niin. Ja! Sitten seuraava. Seuraava. Sitä se kysyy. Nyt on, tuo. Me laitetaankin näin. Sä oot viisas. Sä oot, niin kuin mä koko ajan sua, joo. 5 näistä muista. Näin. Saat sä valoa tuolla? Onks tää, jätettäisikö tää näin jopa? Joo! Ja sit sama tuolta. Joo! Kato, heti parani. Hannu. Anteeksi, olen sotilaallisen kasvatuksen saaneena. Isä oli tykistö ja niin on tullut tyttö pahaksi tytöksi. Leikkinyt haupitsien alla. Työvalo on päällä ja se on kallis se muu valo. Mutta toi avioliiton perus, ootteko te naimisissa tai jotain vastaavaa? Joo. No, sinne päin. No, niin joka tapauksessa, niin tuo keskimmäinen on minusta Tove Janssonin aivan ihana, mutta nyt se on häyppimästä. Se, että se isä epävarmana katsoo tätä äitiä ja äidin ilme on yhdellä viivalla piirretty niin ihana ilme. Että ei hän ole vihainen, ei hän ole tuppisuu, ei hän ole väärin ymmärretty, mutta salainen. Jessus, kun se on hyvä. Ja kynttilä palaa ja hän... Ja kuitenkin se on isä, joka päättää Mummilaaksossa kaikki helvetin asiat. Debra. Jep. Ja tähän lopuksi vielä pieni makupalla siitä konsertista. Hand on! Kiu! Hoi! Annekas! Nu! Det finns folk som är rädda för vatten. Det finns folk som är rädda för stan. Det finns folk som är rädda på natten.
zoals we politie nog eens bedoelen. En heute habe ich den Befehl, den Vertrauen, alles